No niin. Morjesta vaan. Se on Jorma14. Me aloitetaan uusi Minecraft-sarja. Ne edelliset on ollut vähän sellaisia harjoittelutekijöitä, eli harjoitteluvideoita vähän, että nyt aloitan tämmösen pysyvän sarjan. Joo, eli tehdäänpäs nytten uusi maailma. Pistetään vaikka nimeksi YouTube. Noin, ja sitten pistetään tähänkin YouTube. Noin, ja survival ja normaali. Juu. Ja create and never. Vai miten se nyt sanotaankaan? No, tuutetaan, että tää lataa tämän maailman päälle. Tai se avaamaan kuin maailman ja sama. No, avaappas nyt. Ei jaksa ootella. No niin. Se rupee aukeamaan. No niin. Just. Joo, täällä on kartta. Katsotaan, olisiko kesämaailma lähellä. Tuollahan tuo. Eli tästä suoraan, niin tuolla on kesämaailma. Ai. Ja pitää sitten vähän noita armoreitakin sitten, kun vähän löytää rautaa tai sellaista, niin tehdään noita armorit. Täällähän sitä on. Onks tää? En mä tätä puuta halua. No ehkä jotain sillä voi tehdä, mutta en mä nyt tätä haluaisi tehtävän. No hakataan nyt puuta. No. Kyllä hirveästi pitäisi juosta, ettei oli juuri halkeamassa. Ettei noin ruokapalkit kulu. Olihan tossa kyllä tietty possuja lähellä, että niitä voisi vähän teurastaa. Mutta tehdään nyt nämä perustarvikkeet eka. Kataan tarpeeksi puuta ja tehdään ne. En oo vielä päättänyt, että pitäisikö tehdä toi ihan tommonen maan päälle talo nyt tähän alkuun, vai pitäisikö tehdä eka kaivos, eli siis luolaan talo tai johonkin semmoseen. Miksi sitä nyt sanotaan? Siis vuoren talo tarkoitin. Voisi sekin, tääkin on ihan hieno. Olen itse tehnyt aika usein semmosia, niin näissä maailmoissa, joita on itse niin siis ihan vapaa-ajallakin pelannut, en ole tehnyt videoita, niin osoittautunut ihan hyväksi, että ei oo sitten löytää kaikkia mineraaleja. Hei, tässähän on dogi meille sitten, kun löytyisi vähän, tapetaan skeletoneita, skelejä, mutta tehdään nyt puuta, tai siis 4 lankkua. Noin, tuo ja vähän keppeä ja sitten tuo ja tuo. Sitten hakataan tää. No siinä on heti lammas, niin voidaan saada sänky.
Näin, siinä oli eka lammas. 2 vielä. Minä nyt sanoa, että se oli ainoa lammas. Viu. Joo, tulis nyt jotain lampaita sieltä esille. Siinä on lehmä, saadaan ruokaa. Hei, mä osun siihen 3 kertaa. Näin. 2 pihviä ja 1 tommonen nahka. Kovin hyvä saavutus, mutta alkuun hyvä. No, kaataan tosta 1 puukin vielä, niin. Jos ei löydy koalia heti, niin tehdään charcoalia noista. Näin. Täytyis nyt niitä lampaita. Ja mua noi lehmät niinkään kiinnosta. Ei viti oikein juosta, kun nälkäpalkit kuluu, niin, tai siis ruokapalkit, niin niin ärsyttävää. Kyllä se nyt lampaita pakko on vähän täällä löytyy. Ei hirveästi pitäisi juosta. Tuolla on ainakin vuori, jota menen tsekkaamaan itse asiassa. No onhan tossa tietysti noita pihvejä ja omena. Mutta kuitenkin. Mä teen sellaisia 20 minuutin videoita, että itse asiassa aika tarkasti 20 minuutin videoita, ettei sen puoli. Mutta olis nyt niitä lampaita vähäsen, niin mennään tähän vuorelle tai tähän päälle tänne tähystelemään. Näkyisikö? Oliks tuolla lampaita? Ei. Mut. Ai. Ei kyllä näy lampaita. Mut sitähän saa sitä villaste. Onko sitä nyt? Joo. No kuitenkin kyllä sitä sitten saa siitä stringistä, kun tappaa noita spidereita, niin saa vähän lankaa vai narua, mitä onkaan, niin siitä pitäisi saada tai ainakin mun mielestä pitäisi saada. Siisitään nyt vähän paikkaa ja saadaan dirttiä tässä samalla. Vaikka kyllä aika turha materiaali loppujen lopuksi. No, tuli nyt hakailuvaksi, niin hakataan nyt sitten tämäkin vielä kohta tästä, mutta ruvetaan nakertamaan sitä taloa sinne. Niin. Eli hakku vaan ja sitten hakataan. Vois tässä sitten tehdä jonkun makuuhuonepaikankin tänne jonnekin, niin about 10 minuuttia jo kuvattukin, että
Niin. No, tehdään nyt vaikka 4 blokkia tonne päin, niin sitten 4 blokkia tonne toiseen suuntaan ja sitten 4 blokkia eteenpäin, niin sitten 4 blokkia ylöspäin. Eli siis niin kuin niin. Elikkäs paljon tästä nyt 2, 3, 4 siis joo. Ei kun paljon tänne nyt tuli? Y, K, K, N. Kyllä tänne ihan 4 tuli, ettei sitä sen puolin. Voin nyt ottaa ton crafting doublen. Pistää se vaikka tohon ja sitten tehdään uuni. Pistetään se vaikka tohon. Noin. Pistetään vähän puuta sinne. Vaikka tonne ylimpään kohtaan ja sitten vähän poltettavaa siihen. Niin saadaan vähän charcoalia, niin voidaan, niin saadaan soihtuja aikaa. Kuitenkin tällaista kohtaa löytyy koalia kuitenkin niin hirveet määrät, ettei turha hyvät puut menee hukkaan. No. Nopeammin. Otetaan, että toi hakku menee niin... No, nyt se menikin. Niin tehdään suoraan kivihakku sitten. Saadaan vähän nopeammin hakatuksi. En tosiaan tee aina mitään 20 minuutin videoita, että kyllä niitä voi tulla paljon lyhyempiäkin, että 10-15. Nyt meni... No, täällähän tätä on. Sitten, no, ei olisi tarvinnut crafting doublea, mutta ihan sama. 24. No, tietty siellä sitten oli koalia, kun just sain niitä soihtoja charcoalista tehtyä. No niinpä niin. No, kuitenkin ihan sama. Ei se niin vaarallista ole. Kataan nyt nää koalit tästä, niin tehdään sitten heti niistäkin soihtuja. Tai no ei varmaan kaikista, kyllähän näistä tulisi yli stäkkisoihtuja melkein. Tulis varmaankin. Tehdään itse asiassa niin paljon kuin pystytään. Eli ton 42. Elikkä nyt kivellä, eli koplella pistetään nää. Näin. Upotetaan noin tolla lailla ja täällä on yö tullut ja meillä ei ole ovea. En nyt halua lähteä tuonne ulkopuolelle pistämään siistiksi tätä ovea. Nyt vähän rumaa ulkopuolelta tähän aikaan mennessä, mutta ei sen väliä. Tuohin on tonne. No, pistetään nyt tästä sitten vähän korkeammaksi tätä kämppää. Tää tulee hienomman näköinen. Voisi sitä kyllä leventääkin vähän. Siis tonne nyt tästä katsottuna sivulle päin, että ei jää miksikään köpöseksi. Se kyllä loppujen lopuksi 20 minsaa ainakin kuluu tosi nopeasti, kun tekee videota. En tiedä katsoessa, kun katsotte sitä videota, niin kuluuko se sitten siinä niin nopeasti, mutta minun mielestä tää tällä lailla ainakin kuluu tosi nopeasti.
nopeeta se nyt tätä koplasta näki aika hyvin, että ei sen puoli. Sitten kun ruvetaan kaivosta tekemään, niin vois vielä jonkun kellarin tonne alas. Niin, tehdä maan alle jonkun pikku kellari, jonne vois pistää arkkuja ja vaikka jotain. Tai vois tehdä salaperäisesti maanalaisen viljafarmin. Niin kuin edellisissä videoissa olenkin joskus vähän, tai Let's Play osa 2, kun mä jatkoin jotain sellaista. Mutta nyt alkaa, tai on menossa tämä, että en tiedä minkähän pistäisin nimeksi näille videoille, vaikka Minecraft, no ihan sama. Jorma pelailee vähän, no ihan sama, sitä mietin sitten, mutta niin. Juu. Katsotaan nyt nämä vielä ja tehdään semmonen voidaan kyllä, että vois tehdä semmosen erillisen syvennyksen. Tästä kyllä sitten loppujen lopuksi tuli ihan hieno talo, vaikka itse sanonkin. Niin puhuin syvennyksestä. Eli tänne voisi tehdä tämmösen pikku syvennyksen, eli tosta no tehdään tarpeeksi iso. Tuosta lähtee niin kun kaivos maan alle, niin kun siis ihan tikkaa, eli niin kun siis ihan suoraan alas. Te vois jostain kohdasta tehdä portaat tuonne kellariin, jonka olen jo päättänyt, mistä lähtee portaat. Tästä näin. Tehdään siis semmoset ihan portaat sinne. Sen ei tarvi olla kovin syvällä, koska no ei sen vaan mun mielestä tarvi olla kovin syvällä. Silleen vaan, että siitä saa niinku ihan täyskokoisen huoneen ei leveyden kuin korkeuden. Joo. Mun mielestä ehkä, no vois se nyt vähän ehkä olla. Mä mietin, että vois tehdä näin. Eli en tee enää nyt porrasta tonne päin, vaan yhden kohan vielä tonne päin. Näin, eli ja sitten tosta. Ei kun lähtee tästä jo tonne päin. Niin näinhän se just pitikin mennä. Eli tämä umpeen. Taas turhaa hakuun kuluttelua, mutta tehtävä on se. No nyt siitä lähti sitten soihdukin. Näin. Joten tänne ei tuu soihtua. Mutta tästä voi sitten kyllä tehdä, no ei sen tarvii mun mielestä olla enempää kuin 11, tai siis 2 porrasta tonne, eli ihan hyvä. Käydään vielä craftaamassa nää portaat tohon, niin tehdään 32 siitä. Tää on kyllä ihan liioittelua. Ei, kun nimenomaan juuri sen piti olla yksi vielä tänne päin. Aivan niin kuin laskinkin. Mutta se teko on se kaivaminen sitten seuraavassa osassa, eli painakaa peukun kuvaa, jos piditte tästä videosta, mutta
Jos ette pitänyt, niin ei kai sitten siinä muu auta Jusen. Ja muistakaa myös vähän kommentoida, että minä olen Jorma 14 ja me näemme seuraavassa osassa. Se on tältä osin. Hei hei!